hyvät sankarit ponkaisevat lavalle. Demoja, älppäreitä ja sinkkuja lähetettiin aivan jumalaton määrä tänne meidän ohjelmaamme ilman edes pyyntöä. Niitä tuli säkkikaupalla, mutta niinhän se vaan on, että parhaat piti karsia päältä, kilpailu on kovaa. Ja jos joku nyt siellä ruudun toisella puolella on sitä mieltä, että häntä on kaltoin kohdeltu ja häntä on väärin ymmärretty, niin valitusposti voi lähettää kakkapostina suoraan hallitukseen, mieluummin oikein kilokaupalla. Tässä meidän viimeisessä Nuoret sankarit -lähetyksessä esittelemme todellista tyrärytkyymusiikkia ala Stratovarius ja sitten sen jälkeen painumme kesäiseen hempeään rekeen tunnelmaan ala Dreadline. Ja nyt ensimmäisenä kiinnittäkää ne munuaisvyöt, nimittäin nyt lähdetään semmoiselle rytinä matkalle, kun lavalle saapuu Stratovarius mussatkaa! Uutisia, eli mikä merkitsee sitä, tai minä olen käsittänyt, että teillä on hyviä uutisia, eli merkitsee sitä, että teidän uusin älppäri on nyt sitten lähtee ihan koko Euroopan julkaisuun erään saksalaisen Shark-nimisen levyyhtiön nimissä, taikka niin kuin siiven alla. Mitäs tää nyt näin kävi? No se kävi silleen, että kaikki, että lähetettiin CD sinne, tämmöinen omakustainen CD Saksaan, ja sitten sieltä soitettiin vaan, että on kiinnostunut tekemään sopimus. Seuraavaksi tuli sopimus postissa. Eli siis teitä ei esimerkiksi ole koskaan nähty livenä siinä vaiheessa, ei, kun tää... Poistivat sijaan säkissä. Ihan tommosena onko se nyt julkaistaan, kun se oli, vai ajatako se esimerkiksi masternauhoja jotenkin uudestaan korjailla? Ei, kannet muutetaan ja sitten... No. Mitä siinä muuta? Ei muuta. Viisi järjestetty niin, siinä samana. Levy, ja... Levyn nimi muuta. Se oli kakkonen, sitten me voi laittaa. No. Tämä jalkapohjahuumori ei mene näille tiukkapipoisille saksalaisille oikein läpi. Miltä tämä tuntui, kun sitten yhtäkkiä joku ilmoittikin olevansa kiinnostunut? Sitä kun lähettää tuonne ympäri maailmaa, sitä ei varmaan sille ajattele, että mitä oikeasti tapahtuu. Ei miltään, siis mä en niinku... On mielettömän hienoa. Ei miltään ihan mielettömän hienoa, eli aika hyvin sille kokoisuus. Vielä on näkynyt mitä. Mä uskon sit vasta, kun ollaan jossain Saksanmaalla soittamassa, niin sit vasta mä uskon, että siinä on jotain tapahtunut. Se menee hyvin todennäköisesti Japaniin ja USA.
Japanissa varmaan niinku luulisin, että siellä on nimittäin markkinaa vähän kaikille. Markkinaa vähän kaikille, että siellä sitten kun rupeaa joku rullaamaan, niin siellä sitten rullaa niinku hirvittävän suurella, kun siellä on rahaa ihmisillä. Emme tätä rahan takia tehdä. Ei tietenkään. Ei tietenkään, kyllä semmonen snadi porssi tai käden ehkä se makee. Ei me rahan takia missään tapaa. Millainen tämä sopimus kokonaisuudessaan on? Lupaako se, sä oot tietysti lukenut sen sopimuksen hienosti silleen kaikki nämä pykälät. Onko se vaan silleen, että me nyt armosta tässä teille tehdään, julkaistaan tämä ja otetaan kaikki rahat, mitkä tulee vai niin kuin? Joo, just rauhan. Oletteko te ihan oikeasti perehtynyt silleen tähän? Joo, me heti kun me sain sen sopimuksen, me menin sen muusikkojen liittoon. Ja sen muusikkojen liiton asiaajien kanssa sitten katsottiin se koirakoodon läpi. Kiitoksia. Muusliit. Ainakin lainat pois, meillä on ihan mukavat lainat. Eli te olette paljon sijoittanut teidän bändiin? Olette. Joo, me ollaan. Voiko mitään sellaisia summia pyöreästi sanoa? Mä luulen, että tuossa runkusetiskin on jo. Niin, no jos kaikki laskee, niin hetkonen jo, mutta siis pelkästään tämä levy niin tuli me oltiin 40 tonnia lainaa ja 20 tonnia, kun saatiin Lusesista tukea. Että siinä on tämän levin budjetti. Niin, ja sitten kun kamat sen päälle, niin sadoissa tuhansissa pyöritään. Niin, mutta on vuosien varrella kerääntynyt. Olisitteko te valmiita jättämään tämän maan kokonaan siinä vaiheessa, jos niinku... Heti kun partiopoika oli... Mä oon muuttanut sit sen luultavasti pois Suomesta. Mitä? Saksaa. Jotain perkele. Et niinku... Et sehän mä oon kattonut, mun mielestä suurin osa suomalaisten bändin ongelma on se, että ei lähetä niinku tarpeeksi ahkerasti tonne, kun ei täältä käsin voi mitään tehdä. Että pisti sitten kuitenkin menemään siis kaiken ja antaisi messit peliin. En mä sen takia ole lähes täältä ollut diilin takia, vaan sen takia, että mä en vittu maksaa ruisleivästä 200.